Tää on kyllä. Siis mikä saa ihmisen tonne menemään ja hyppäämään, en ymmärrä. Aamulla nousen sängyssä alkaa huimaamaan siis. Mut se on asentohuimausta. Siihen oikeesti sunkin pitäisi käydä lääkärissä. Hei, sitten tää koko näkyy. Ja jos siinä näkyy vaan ahti, niin sit ihmiset ei tiedä, missä me ollaan. Laitan mun ystäväporukkaan WhatsApp-ryhmään kuvan, että se on hyvä. Nyt äkkiä oikeesti mennään. Mäkistä. Hän kaatui. Mut suomalainen nousee aina ylös, se on meille hirveän kiva. Ja oi, mikä tää on? Oi, no niin. 57 metriä, no sille ei ois maailmancupissa hirveän hyvin pärjättyä. Meet tohon, mä otan kuvan susta. Meetkö hei tohon? Hei, menisikö sä tohon noin? Meetkö tohon noin? Siis hirveän hyvä valo. Mä saisin sulle uuden kuvan, mikä se on missä? Tinder. Sinne laitetaan tässä näin. Äitin kanssa Lahdessa. Tuolta tulee, niin mä asetan sen tuohon, että se näkee. Hirveän hyvä. Tämä oli suomalainen viini. Jouni kerran, hänellä oli semmoinen projekti, hän teki kotiviiniä. Se oli käytännössä kiljua, että vähän erilaista raastepöytää. Kiitos. Kiva syödä välillä jonkun muunkin laittamaan ruokaa. Ettei syötte minun laittamaan ruokaa koko ajan, mutta... Hei, täällä on tätä leipää. Nyt me ei oikeesti kerätä enää pysähtyä. Tässä olisi tarjouksessa 20 € vaan. Nyt se museo. Vaan jotenkin ihminen niin kuin tässä isossa maailmassa tuntee itsensä hirveän pieneksi. Et siitä mun mielestä tämä teos jotenkin mua muistuttaa. Siinä on pojat pinossa. Jeremiakselle vienkö tämmöset? Mikä on Jeremiaksen jalankoko? Pitkä mies nykyään. Ei oo minuun tullut. Ai että siis nyt on kyllä ihana on. Ihan kuin ulkomailla ois. Tuijo.